Onko mitään epäkiinnostavampaa kuin puhua öljyistä ja öljyjen ominaisuuksista? Onko kukaan kaatanut naista koskaan sillä, että alkaa keskustella öljyistä? Ei. Siksi mekään ei keskustella siitä nyt. Tässä tulee öljynvaihto, mutta tämä öljynvaihto ei liity oikeastaan tähän varsinaiseen tarinaan juuri mitenkään. No niin, tervetuloa taas kaikille. Jos et ole katsonut mun kanavaa, niin täällähän käsitellään autoaiheisia asioita. Enimmäkseen auto, myös muita moottorivehkeitä. Nyt on tultu kuitenkin siihen tilanteeseen, että mun työkuviot muuttuu. Tulotasossa se tarkoittaa sitä, että ne laskee. Mitä tekee silloin järkevä ihminen? Karsii kuluja. Mitkä on suurimmat kulut? No, talo aina. Talosta et voi luopua. Mitä tulee seuraavaksi? Seuraavaksi tulee autot. Ja niitähän riittää. Niistä autoista vielä sen verran, että mikä on silloin kaikkein kallein kulu? No, se on hän. Eli tässä joudutaan nyt vakavasti miettimään, että mä laitan tämän myyntiin. Mä oon tätä nyt 3 vuotta ajanut. Tää on äärimmäisen hyvä auto. Paras auto varmasti millä on koskaan ajanut, ja mä oon ajanut todella paljon autoja. Eli sinänsä se on vähän sääli. Mulla on toki 3 vuotta ollut jo, mutta kuten näistä mun aikaisemmista videoista kaikki on huomannut, niin kyllähän tässä on aika korkeat kulut tämmöisessä autossa. Vaikka tekisi itse asioita, niin silti ne osat maksaa, tai vakuutukset maksaa, tässä maksaa kaikki. Ja tässä videolla vähän käsitellään myös niitäkin. Mutta tässä nyt ensisijaisena tarkoituksena on, että tämähän ilmoittaa nyt määräaikaishuollosta. Ja se määräaikaishuolto on nyt se niin sanottu intermediate-huolto, eli öljynvaihto. Ja sitten siihen liittyy myöskin noiden kattoluukun vesireikien putsaus, ja sitten siihen liittyy sekä tankin että latausluukun vesireikien putsaus. Niitä mä teen ihan säännöllisesti muutenkin, ja sehän on hyvin helppo homma, en käsittele niitä, mutta tehdään öljynvaihto. Ja tilaa kanava, joka löytyy tuosta alta, siinä on se tilaa-nappi, se on ilmasta, mutta auttaa siihen, että me voitaisiin tehdä tässä kanavalla vielä isompia projekteja, ja projekteja oikeastaan noin ylipäänsä. Mutta keskitytään tähän kaunottareen. Eli tämähän on nyt 120 tonnia ajettu. Mä oon täällä rullannut vajaa 40 tonnia. Ongelmat on ollut todella pieniä. Aivan täydellinen auto. Ja tää on voimanlähteenä sillä, mikä mun mielestä on se paras tähän. Tämähän nyt on vaan mun mielipide. Mä tiedän, että monet on hyvin eri mieltä. Mutta tää on e-hybridi, 4-vetonen. Tästä oikeastaan parempi vaihtoehto on ainoastaan se 8-koneinen e-hybridi. Ja miksi e-hybridi? No, sillä saadaan tuotettua siihen autoon, mä oon sanonut tämän aikaisemminkin, niin siihen saadaan tuotettua sitä välitöntä voimaa sinne alakierroksilla, missä se ei vielä ahda kunnolla. Eli sähköautomiehethän puhuu tästä polttomoottoreiden lagisuudesta. Se on tavallaan ihan totta, mutta se sähkömoottori, kun se lisätään polttomoottorin kylkeen, niin sen jälkeen se lagisuus on tiessään. Mä väittäisin, että tämä on yksi paraskuntoinen 120 tonnia ajettu yksilö monestakin syystä. Ja tämä on myös varmasti yksi parhaiten varustelluista 2.9. Eli tässä saa kyllä rahoilleen vastinetta. Ja se syyhän on se, että kun tämä oli Saksasta, tämän oli joku pakannut niin täyteen varusteita kuin olla ja voi. Ja tämä tuli aika-aikaisessa vaiheessa Suomeen, ja siellähän tämä nyt on viihtynyt sitten koko aikansa. Sen lisäksi, että tuossa on kelmutettu toi koko keula, ja mä kelmutin nämä kyljet, takaosat, niin
sen takia tämä maalipinta on näin hyvässä kunnossa kuin se on. Toisena syynä tietenkin se, että ainakin itselläni tämä on ollut pelkkää käsinpesua ja sitä on pidetty erittäin hyvin. Sisusta on ihan virheetön, ei mitään ongelmaa. Autossa ei itsessäänkään ole mitään ongelmaa. Tällä hetkellä se ei toki takaa sitä, etteikö niitä voi tulla, mutta me ennaltaehkäistään sitä nyt tuolla öljynvaihdolla, josta se tuossa mittaristossa ilmoittaakin jo, että se olisi ajankohtainen. Tässä huollot on onneksi silleen järkevästi, eli tässä ne on 10 tonnin välein. Ja nimenomaan nämä intermediate-huollot, eli siinä vaihdetaan öljyn suodatin. Eli tässä ei ole lähdetty siihen long life-pelleilyyn, mitä Volkkarin muissa autoissa on katsottu ilmeisesti, että sillä ei ole syytä, ja mä oon ihan samaa mieltä, ei missään nimessä, koska sitä ei pitäisi harrastaa Volkkareissakaan eikä missään muussakaan sitä long lifea. Se on ihan huijausta. Sillä tuhotaan vaan autot ennenaikaisesti. Eli tässä se on 10 tonnin välein öljynvaihto, ja kohta näette, että miten se tapahtuu. Me käytetään tähän nyt öljyinä samaa, mitä Possu käyttää, eli Mobil 1 ESP:tä. Possu käyttää tätä 0V30, ja sitä mä suosittelen käyttämäänkin. Tämä 5V30 käy ihan yhtä lailla. Sitä 0V30 ei vaan nyt sattunut ole saatavilla, niin nyt mennään 5V30. Mutta se on ihan yhtä suositeltava. Tästä löytyy Possun luokitukset, kaikki mitä tarvii, ja itse asiassa Possu siis käyttää tätä samaa öljyä myöskin, vaikka se viet Possu-sentteriinsä. Öljyn suodatin uusi. Tämä on nyt Volkkarin 2.9 pakkauksessa oleva. Tuplahintaan saa myös Possun aidolla tuotenumerolla ja Possun pakkauksessa olevan. Tämäkin maksaa, tämä Volkkarin alkuperäissuodatin, niin se oli noin 40. Mutta se Possun suodatin on 80. Ja sitten siellä on uusi tiivistä. Ja käydään sitten hommiin ja ruvetaan vaihtamaan nuo öljyt. Ja toisena mä vaihdan sulat. Eli Bossin sulat, nämä on mun mielestä aina paremmat kuin Valeo, vähän kalliimmat, mutta ehdottomasti Bossin sulat. Ne kestää jotenkin paljon paremmin, ne on paljon parempia mun mielestä ollut. Etusulat alkaa olemaan aika kulunut taas talven jälkeen, ne on syytä vaihtaa. Siinä, niillä me lähdetään. No niin, sitten ollaan valmiit itse öljynvaihtoon ja aloitetaan tästä konehuoneesta. Niin nyt mä näytän sen ennäs helpomman tavan tämän purkamiselle. Eli ei tässä tosiaan tarvitse ihan hirveästi purkaa siihen, että päästään öljyn suodattimeen käsiksi. Ja öljyn täyttöhän on tossa, niin otetaan auki. Poikkituki ei tarvitse irrottaa kokonaan, että löystetään vaan tuolta, niin se lähtee sieltä. Ja siinähän se olikin. Tästä on turha tehdä tämän vaikeampaa. Öljynsuodatin on tossa. Se otetaan tosta vaan, nostetaan ylös sitten, mutta tässä kohtaa niin mä siirryn tonne alakertaan, niin otetaan öljyproppu auki. No sitten nostettiin auto ylös ja alettiin avaa noita muttereita ja niitähän riittää. Tuolla pohjasta on aika iso. Kaiken tämän keskeltä meiltä löytyy täältä öljypohja nyt, kun otettiin pohjamuovi irti ja on näköjään Vagin merkinnöillä. Ei ole hirveä yllätys. Audin osanumerolla löytyy. Joo, siinä meillä on öljyproppuja. Tuossa on meillä on anturi öljylle ja öljyn laadulle. Ja siinä menee korkeajännitejohdotkin menee näköjään siitä ali. Mutta öljypohjakin olisi tällaisessa ihan helposti vaihdettavissa, jos olisi tarvis, mutta nämä metalliset on hyviä. Tässä voidaan samalla keskustella, että mitä, jos mä päädyn tämän myymään, niin mitä tämän tilalle sitten tulisi.
Se pitäisi olla jotain mielenkiintoista. Sähköauto silloin ei ole oikeastaan vaihtoehto. Mä oon ajanut noi Taycanit ja se oli yksi vaihtoehto tällekin alun perin. Niin, ja mitä mä tarkoitan ajanut Taycanit, niin mä oon ajanut kaikki muut paitsi sen yli 1000 heppasen GT-version. Eli Turbo S myöskin. Ne on vaan toisistaan ja toisiaan nopeampia, mutta ne on ihan yhtä sieluttomia. Vaikka hyvä auto olikin ja hyvä auto ajaa. Ja se nyt ei mene tämän mun halpuuttamisen piikkiin muutenkaan. Se oli oikeastaan vaihtoehto tälle. Plus se oli pienempi kuin tämä. Se on selkeästi pienempi sisätiloiltaan. Ja ulkomitoiltaankin. Se saisi olla suht iso siis. Mielenkiintoinen, ei yleinen, edullinen. Musta tuntuu, että mä rajasin kaikki vaihtoehdot jo pihalle. Ja tää on just se ongelma. Mut kertokaa kommenteissa, jos teillä tulee ideoita, mikä nää täyttäisi nää tarpeet. Täällä öljyn seassahan, varsinkin kun ajetaan paljon lyhyttä ajoa, kaupunkiajoa, niin tuonne öljyn sekaahan kertyy hirveästi bensaa. Tästä Simolan Mikko on tainnut puhua useampaan kertaan ja se on ihan totta. Eli jos ajaa pätkäajoa, niin silloin erityisesti on syytä vaihtaa öljyt tiheesti. Tästäkin haistaa, että täällä on bensaa seassa ihan reilusti. Ja sen takia tää 10 tonnin öljynvaihtoväli on ihan niin kuin maksimi. Tänne menee vajaa 8 litraa öljyä. Olisiko ollut 7, se oli 6,8 ilman suodatinta ja 7,2 suodattimen kanssa. Mulla on tossa 10 litraa. Se riittää. Eli tässä on ihan reilu säiliön tilavuus ja siinä turbomallissa se on tosiaan sitten, oliko se 8,6 litraa. Se on vielä isompi. Muuten öljy on ihan hyvän väristä ja suht puhdasta, mutta kyllä siellä bensaa on seassa. Ei se mitään. Nyt se vaihtuu. Nyt se on siinä valunut tovin, niin se näyttää, ettei tiputa enää. Laitetaan uusi tiivisterengas tonne ja lyödään kiinni. Joo, ei tää autovaihto kyllä tuu helppo ole, mutta tässä joutuu nyt menee varmaan vähän ottamaan vähän jotain sellaista, mitä ei haluaisi ottaa. Koska budjetti edellä. Ihan hyvän näköistä öljyä kyllä. Metallihilettä on niin helvetisti. Eli ei oo. Eli momentti tolle taitaa olla noin 30 newtonia. 40 newtoniakin on ihan ok. No niin, siinä on pohjamuovi paikallaan. Tää on tosiaan aika iso tää pohjamuovi, se menee aina täältä putkilta asti tänne, joten se on vähän sille inhottava käsitellä, mutta ja sinne kertyy hiekkaa päälle aika hurjasti, mutta ehkä se on downforcein takia tai jotain. Mutta otetaan auto alas. Tää on aina hauskan näköinen, kun tää auto jää näin korkeaksi. Se johtuu tuosta tunkkaustilasta, koska ilmajousitus. Niin
se jättää sen, lukitsee sen korkeimpaan asentoon, mikä on helpottaa hirveästi tämä työskentely. Nyt kun mä lyön sen käyntiin, niin sitten se tiputtaa sen alas. Mut lähdetään öljysuodattimen luokse nyt. Siinähän meidän öljysuodatin nyt on. Me ei siis tarvinnut ottaa tämä moottorin koppa irti. Joo. Sitten vaisolla vaimella irti se. Siinä on öljysuodatin. Metallisilppua täynnä. Kannattaa aina varmistaa, että varsinkin jos ostaa tarviketta, että tulee uusi tää O-rengas. Se pitäisi nyt olla aina, mutta kaikissa käsittääkseni ei oo. Täältä se nyt löytyy. Sitten vähän vaan voidellaan öljyllä toi ja laitetaan suodatin paikoilleen. Ploks. Ja ei liian tiukkaa. Ihan vaan riittää käsimomentti. Sitten mä pulttaan vaan ton poikkituen paikoille, niin se on valmis. Sitten me aletaan lurruttaa sinne uutta öljyä vaan. Sinne pitäisi mennä nyt se 6,8 litraa ensiksi. Sillä aikaa kun me valutetaan tätä, niin millä spekseillä, jos mä tän myyn, niin millä spekseillä mä tän myyn, niin noi tässä autossa olevat hiilikuituosat, ne on kaikki irrotettavissa ja vaihdettavissa takaisin alkuperäisiin. Eli hyvin todennäköisesti mä myyn sen täysin alkuperäisenä. Myöskin on vaihtolavat, hiilikuituiset isommat, sama juttu. Mä myyn täysin alkuperäisenä ja mä vaihdan takaisin ne Orkkis minilavat sinne. Se vähän riippuu, jos tää menee autoliikkeelle, niin kuin hyvin todennäköisesti tää menee autoliikkeelle, jos tää ylipäänsä menee, niin sit se myydään myös vakio tehospekseillä. Muuten käytännössä on valittavissa kaikkea 400 ja 700 välille tehoja tästä laatikkopuolelle. Siellähän on, näissähän on 700 newtonin laatikon vääntörajoitin. Se voidaan myydä ilman sitä. Siihen tulee siis sähkövääntö vielä päälle. Ja se voidaan myydä ilman sitä, jolloin päästään lähelle sitä 1000 newtonia. Eli tämähän on todella siis suorituskykyinen auto. Mutta nyt tämä tietenkin on vakio. Eli trafin ei tarvitse soitella perään. Mutta se on mahdollista teoriassa. Sitä mä tarkoitin. Eli lähellä 1000 newtonia ja 700 heppaa se on mahdollista. Pienellä lisäinvestoinnilla. Muutenhan tämä onkin vakio jo nyt. Pitää ihan miettiä kyllä 21-tuumaisilla turvavanteilla. Ja tässä kohta näette mun takarenkaiden kunto tällä hetkellä. Eli ne tulee uudet vielä lähipäivinä. Niin, jatketaan sitä öljyn luruttamista. 5 litraa on laitettu. Nämä on tosiaan näitä
isompia pakkauksia. Nämä on normaalisti 4, mutta nämä on 5. Ja tästä pitäisi nyt laittaa semmonen 2 litraa pyöreästi. Tässähän on ihan pirun hyvä laatikko. Tässä on sama laatikko mun käsittääkseni kuin mitä turbomallissa. Ja se on kyllä noista PDKsta, niin se on todella kestävä. Eli jos olette nähnyt, että minkälaisiin teholukemiin esimerkiksi PDKlla ja jopa DSGllä, DQ500 niin pääsee, niin sillä voi vetää haukilähtöjä käytännössä ihan out of the box, niin aina yli 1000 heppaa asti ihan helposti. Vielä vähän. Eli tässä ei ole sinänsä niin kuin rikkoutuvia osia. Hyvin vahva kone. Se on äärimmäisen hyvä asia. Sitten voidaan laittaa korkki kiinni. Mä mittasin ton vanhan öljyn 6,6 litraa. Sieltä tuli pihalle. Ja mä laitoin sinne nyt 6,6 litraa. Seuraavaksi hän näyttää tuossa, kun ajaa vähän aikaa, niin se mittaa sen öljyn määrä. Jos on tyytyväinen, sit kaikki on fine. Jos ei se ole, niin sitten mä lisään sinne pari desiä. Kyllä se ei ole enää isosta. No, sitten me lisätään vielä huoltoihin tyypillisesti lasinpesunestettä. Sitten me seuraavaksi mennään tonne auton sisälle ja nollataan sieltä testerillä noin huoltonäytöt. Sitten me vielä kerrotaan tälle autolle, että huoltoa ei enää tarvita. Sitten mennään serviseen ja sieltä ajetaan sitten ihan vaan. Saadaan aina tää kiva joulukuusi, kun me lyödään tuo OBD-plugi tonne. Niin oil resetti. Sitten me lyödään päivä tänne. Sitten me valitaan vielä tyyppi, eli nyt kyseessä oli oil service. Näin. Hyvä. Sitten katsotaan mitä kävi. Ahaa, ei enää valita. Lyödään käyntiin. Juu, ei mitään. Kaikki hyvin. Nyt kun me katsotaan tosta, sehän näyttää ne täällä. Tarkastukset. Niin seuraava on 1026 17 900 ja öljynvaihto 30 0428. Okei, sehän menee pitkälle, mutta toi tarkastus tulee seuraavaksi vastaan, joka siis on se intermediate. Mä taisin sanoa tuossa alussa väärin, että tää öljynvaihto on pelkkä öljynvaihto, sitten on intermediate ja sitten on se täys. Ne on ne 3 huoltotyyppiä, mitä tässä on, eli tää oli se niistä pienin. Joo, katsotaan öljymäärää, me ei voida vielä tässä kohtaa luottaa, koska meillä on ajettu tällä. Se näyttää nyt maksimia ja öljymäärä kunnossa, mutta tää on vielä vanhaa dataa. Eli kohta kun ajetaan, niin sitten se tietää oikeasti. Hyvä. No sitten enää viimeisenä hommana vaihdetaan sulat. Tää nyt on maailman yksinkertaisin homma. Vedetään pikakelauksella, mutta kuuluu huoltoon ja tärkeä asia. Pysyy tuulilasi hyvänä. Sitten meillä olisi viimeisenä, mutta kalleimpana, niin sanotusti huoltokohteena, olisi nämä renkaat. Nämä on Pilot Sport 4 ja Porsche luokitellut, eli tuo NO kertoo sen siitä.
Tai onko se N0? Koko luokka 315, 30, 21. Ja nämä on niinku semisti, voisi joku sanoa vielä ok, mutta tässä on ollut kulmat pielessä jossain kohti, siihen 2 kertaan tarkistettiin viime kesänä. Tässä olisi niinku paikoitellen joku milli pintaa vielä, mutta sitten sisäreunat. Siellä on jo halkeamaa ja kangas näkyy. Tämä on hyvin tyypillinen ongelma. Tätä on vaikea havaita auton alla. Mutta tämä on hyvin tyypillinen ongelma. Tämä on mennyt pahemmin kuin toi toinen. Silloin kun kulmat on pielessä. Eli sitä mä tarkoitin näissä, että näissä pitää kyllä katsoa nuo kulmat ihan säännöllisesti. Muuten menee todella kalliit renkaat hukkaan. Nämä misukat, nämä on semmoinen reilu 500 € kappale. Eli nämä lähtee nyt huomenna vaihtoon ja tähän tulee siis misukat, Porsche-luokitetut misukat uudestaan alle. Eli periaatteessa ihan samanlaiset. Nämä on niin kuin korkean kantavuuden renkaat. Ja rengasliike ei kyllä edes näihin myy mitään linglongeja tai mitä niitä nyt on, niitä renkaita. Enkä mä semmoista suosittelisi kenenkään laittamaan, vaan näitä Porsche hyväksyttyjä renkaita. Ei kannata näissä säästää kyllä, että pilaa sen hyvän auton sillä, että laittaa sinne huonot renkaat. Joo, no huomenna tähän on siis tulos uudet renkaat, että mä otin nämä nyt valmiiksi sen takia just, että nämä lähtee nyt rengastukseen. Eturenkaathan tässä on ihan ok vielä, koska ne vaihdettiin vuosi sitten. Nämä takasnakat ei ole vaihdettu mun aikana kertaakaan, että nämä on yli 3 vuotta vanhat. Kyllähän näistä paistoleimakin varmaan jostain löytyy. Taitaa olla tossa. Eka kuukausi vuonna 2021. Eli Onna oli 5 vuotta ikää. Ja se on ihan kyllä maksimi tämmöisille snagoille. Mutta nämä nyt on niitä huoltokohteita. Painava auto, toi on yli 5-metrinen auto, eli kysehän on todella isosta autosta. Yli 2 tonnin painoinen. Se syö renkaita. Ja tässä on just kyllähän sähköautotkin, ne ei ole edes niin isoja ja silti ne syö renkaita, koska ne painaa niin paljon. Mutta tämä nyt on sentään iso auto ja se on ymmärrettävää, että tämä syö snagoja. Ja tämä nyt on tosiaan kulmista vaan johtuvaa tämä, että se on syönyt ne tuolta ennenaikaisesti, muuten näillä olisi ajanut vielä ainakin 1 kesän. Mutta katsotaan seuraavaksi uudet renkaat. No niin, nyt meillä on uudet snagat siellä. On kuule pintaa nyt. Ne on kans Misuka Pilot Sport 4, mitkä tuolla oli aikaisemminkin. Nyt kelpaa päästellä. Ja pito on. Se oli semmonen, se ei ole kovin monimutkainen juttu. Meillä Eku-Helsingissä tommonen huolto on hyvin edullinen. Se vie noin 2 tuntia työtä. Ja öljyt, ne oli jotain 100 luokkaa vähän päälle. Öljyn suodatin tosiaan on aika kallis näissä. Mutta muuten niin ei ole mikään älyttömän arvokas työ, joten tervetuloa vaan, mikäli on tarvetta tällaiselle. Niin, mä unohdin tuosta mainita, että toki ihan sähköiseen huoltokirjaan, tai alussa mainitsin siitä, mutta sitä ei tapahtunut, niin sähköiseen huoltokirjaan merkintä vielä öljynvaihdosta paikasta. Semmosta. Katsotaan nyt, mitä tämän auton kanssa käy. Mun täytyy sanoa, että tällä hetkellä kaikki on aika lailla auki. Mä voin kertoa myöhemmin vähän, mikä tää kuvio on, mutta joka tapauksessa se ei liity mitenkään näihin yrityksiin Eku-Helsinki ja Futures. Ja mä päivitän tilannetta tämän possun suhteen, mitä mä tämän kanssa teen. Haluaisin siis kyllä pitää tämän, mutta en nyt tiedä. Täytyy katsoa, lähikuukaudet näyttää. Kiitoksia kaikille kattomisesta ja katsotaan taas ensi kerralla, mitä tehdään. Yritetään keksiä uusia projekteja myöskin, ihan oikeita isoja projekteja.
Sitä mä haluaisin tehdä, mutta ne toki vaatii vähän pääomaa. Ei muuta, katsellaan sitten ensi kerralla taas. Moro!